Ervin päävalmentaja Tomi Rastas tänään vaiherikkaiden vaiheiden jälkeen, niin 8-7 tappio Olssille, niin mikä oli valmentajan päällimmäiset fiiliksi tämän ottelun jälkeen? No sanotaanko näin, että tällä määrällä henkilökohtaisia virheitä niin ei kuulu voittaa kyllä salibändiottelua. Että kyllä me tehtiin niin järkyttävä määrä virheitä siihen kahteen ekaan erään, mistä vastustaja saa aika ilmaisia maalipaikkoja ihan jatkuvalla syötöllä. Että kyllä noista virheiden määrästä meidän kyllä pitää päästä eroon. Että aika helpoksi tehdään vastustajalle nämä pelit. Aikamoinen tason nosto teiltä tuohon viimeisen kympin ajaksi, niin mitä siinä tapahtui, että löydettiin se kuudes vaihde vielä peli? No kyllä mun mielestä se tapahtui jo niin siinä tokan lerätauolla, että mun mielestä meidän kolmannen erä ilme oli ihan erinäköinen, että siinä saatiin kuitenkin ihan eri tavalla painetta vastustajan päätyyn ja oikeasti niin kuin herättiin tähän peliin. Että nämä on tietenkin aina vaikea pitkän tauon jälkeen tulla pelaamaan, mutta kyllä me aika lapasia oltiin kaksi erää, että ei, ihan anteeksi antamattomia virheitä tehtiin kyllä paljon. 11 peliä eli 1/3 tästä kaudesta takana, Ervillä 3 pistettä ja jumbosia, niin kuinka huolissa teidän leirissä ollaan niin kuin ihan sarjapaikan säilyttämisen suhteen? No en mä usko, että sitä vielä tässä vaiheessa hirveästi ajatellaan, mutta totta kai meidän pitää paljon parantaa peliä ja kyllä tässä niinku paljon niinku hyviä merkkejä niinku ollut tuossa tämän tauon aikana, kun ollaan treenattu, ollaan saatu tiettyjä asioita paljonkin eteenpäin, mutta ne pitäisi nyt vielä näkyä sitten tuolla pelikentällä näissä peleissä, missä pisteistä tapellaan. Että tänään se ei oikein näkynyt ennen kuin vasta kolmannessa erässä, mutta uskotaan siihen, että onneksi huomenna on uusi peli ja uskon, että huomenna haetaan pisteet Nurmusta. Kiitoksia. Kiittiin. Lauri Tiedä tänään jännittävien vaiheiden jälkeen 8-7 voittu erä Vikingeistä, niin mikä on puolustajan näkökulma tuohon? Miten ottelu teidän kannalta meni? Meni silleen, mitä ehdottomasti tavoiteltiin, 3 pistettä. Se on ainoa, mikä merkkaa, mutta on aika iso mietinnän paikka vielä huomiseen, että miten pelataan johtoasemassa. Että se oli tänään se meidän heikkous, mutta niin kuin sanoin, että tuossa puhuttiin äijän kanssa, että ainoa mikä merkkaa, niin 3 pinnaa ja se näkyy sarjataulukossa ja tästä jatketaan. Tänään aikamoinen comeback Erviltä, FBC:tä vastaan menetettiin johtoasemaan, Indiansia vastaan menetettiin johtoaseman lopussa ja muistaakseni SPV:tä vastaankin menetettiin johtoaseman lopussa, niin miten saataisiin tällainen johtoaseman menettämistrendi niin kuin pysäytetty, että lopussa päästäisiin vielä paremmin pitämään ottelua hallussa? No nimenomaan itsekin myönnän tuossa penkillä, kun tuli 8-7, oli semmoinen fiilis, että, ei, että nyt taas, että huoltaja huutaa, että nyt ei hävitä tätä, niin että no siinä tuli viimeinen jinksaus, mutta ei, nyt pidettiin onneksi, että en tiedä, se on joku henkinen juttu, että viime vuonna tuntui, että kaikki niin kuin maalinpelit kääntyi aina meille, lopussa ryynättiin, mutta tällä kaudella tässä on onneksi paljon pelejä, että keretään aika paljon kehittyä tuossa johtoasemapelaamisessa vielä, kun aletaan vaan reenaa jotakin eri lailla, mutta ehkä se on vähän tämmönen sekaavaa valmistautumista välillä ja ollut aika rikkonaista, niin se pallollinen peli välillä vähän kärsii tuossa johtoasemapelaamisessa, kun kaveri antaa kovaa pressiä. Päästi iske maali myös kauden ensimmäinen, niin miltä tuntui maalin iskeminen ja käykö vähän tilannetta läpi, että mitä se oikein tapahtui? No ihan kieltämättä ihan hyvältä tuntuu, että meillä on aina kovaa kilpailua tuolla puolustajien maalipörssissä, että yhdellä maalla ollaan aika tosi vahvella loppukauteen asti, mutta nyt oli hyvä saada tähän vaiheeseen tuo ensimmäinen, niin kuin viime kaudella, niin sehän aukesi sitten ja heti tuli lisää maaleja, mutta tilanteesta sen verran, että mitä siinä tapahtui. Pääsin pyörähtämään jostain ohi ja sitten tuli tuo hyvä ystävä veli-Pekka Turulla vastaan ja heitti matoa siihen ja lätty ohi ja Hirsikorven kanssa give and go ja pallo on maalissa, en mä tiedä. Hyvä viimeistely oli, kaveri lähetti video, niin katsoi. Oli hyvä viimeistely. Kiitoksia. Kiitos. Harri Naumanen tänään 8-7 voittu erä Vikingeistä aika tapahtumarikkaan ottelun jälkeen, mitkä on valmentajan päällimmäiset fiilikset tämän matsin päätyttyä. Hieno voitto. Totta kai viimeinen 5-minuuttinen jättää vähän sillain tuomisen seuraa, mutta että saili vähän jännitys loppuun asti. Se oli toisinaan meillä vähän tämä hölmöily ollut tässä johtoasemassa, niin näköjään se jatkuu vielä tänään ainakin, että pyritään siitä vielä oppia. Tosiaan aika monta kertaa tällä kaudella on ollut vaikeuksia pitää johtoasemasta kiinni, niin miten tällainen trendi saataisiin lopetettua? Siinä on monta syytä ja varmaan siinä pitää monta syytä saada kans niinku käytyä läpi joukkojen kanssa, että niin mitkä asiat siinä aina johtaa. Että voi sanoa, että se jatkuu niin kauan, jos mikään ei muutu, että meillä pitää muuttaa. Yleensäkin se tunnekontrolli saa oikeanlainen tuohon peliin ja plus sitten, että niin pelilistikin oltaisiin vielä sillä lailla hetkessä koko ajan, että niin nukahduksia sattuu, mutta että ei niitä pääs tuolla hetkellä enää. Että
Mutta suuri juttu varmaan se tunnekontrolli. Vähän vajaa kuukausi oli teidän viime ottelusta, niin näkyykö pitkä tauko teidän pelissä mitenkään? Sanoisin, että ehkä yllättävän vähän jopa. Sitä on aika usein meillä ollut se, että niin tauon jälkeen aina aika huono peli tulee. Että niin tänään nyt sillai, toki huonot hetket oli pelissä, mutta että niin sillai kohtui hyvin. Sanotaan, että kohtui hyvin. Yllättävän hyvin. Huomenna vastassa Tampereen Klassikki, niin missä asiassa pitää erityisesti vielä parantaa, että hallitseva mestari lähdetään kaataan? No jos nyt tässä luettelee, niin ainakin tuon viimeistelyn tehokkuus saisi olla vähän korkeammalla tänään. En tiedä kuinka monta kertaa oltiin veskaria vastaan yksi siinä tai kaksi ykkärissä tai kolme kakkarissa. Niistä pitäisi vähän useammin laittaa palloa verkkoon. Ja toisaalta totta kai ne pienet nukaudukset tuossa omalla pääpelissä, niin pitää saada kokonaan pois. Että huomenna ei varmasti niin paljon tuhlaile kaveri niissä paikoissa, mitä tänään vielä. Kiitoksia. Kiitos.